Tämä niin kuin puristuu täältä. Joo, ja sitten se palautuu taas takaisin. Se on niin kuin pikkuhiljaa se rakenne. Ne menee tuonne reippaasti yli litran, silloin ne iso. Onko sellaisia? On, mutta ne täytyy tilata erikoistilata. No nyt ollaan täällä Kati Alanderin kanssa puhumassa tisseistä. Ei. Hei, tervetuloa Poslandin katsojat. Tänään olen täällä Tampereella KC-klinikalla ja minä olen Heikki Kupin vieraana. Aiheena on tietenkin rintaleikkaukset, rintojen suurennukset ja kaikki siihen liittyvä. Mulle tulee hyvin paljon kysymyksiä naisilta, että mitä kannattaa tehdä, missä kannattaa käydä. Eli vaikka minä olen itse käynyt operaatiossa, niin se ei kuitenkaan minusta tee ammattilaista, mutta nyt kun mä huomasin, että niitä kysymyksiä tulee niin paljon, ja sitten mä ajattelin, että miksi niitä tavallaan tulee niin paljon, vaikka nettihän on täynnä tietoa, mutta kun se on varmasti se ristiriita, että siellä on paljon hyvää tietoa, saattaa olla paljon vääristynyttä tietoa, ei varmasti tiedetä, että mistä sitä tietoa hakisi, niin ajattelin, että mistä saisi parasta tietoa, niin ammattilaiselta. Ja aloitetaan nyt sillä, että sinä saat esitellä itsesi. Ja sitten mennään näihin kysymyksiin, mitä monella ihmisellä on ja mitä minulla on. Ja mennään sillä eteenpäin. Joo, tervetuloa vaan omastakin puolesta. Eli Heikki Kupi ja omasta vapaasta tahdosta plastiikkakirurgi. Itse asiassa sen eteen on sanonut, että töitäkin aika paljon, että tähän pisteeseen on päästy. Se on vähän käyty jo taustaa, että itse asiassa ihan pienestä pitää miettiä, että lääkäriammatti olisi kiva, mutta sulla oli ne kolme L, kerrotaan niin, siinä. Koulussa sitä vähän torpeenoitiin, että ei kannata, pitäisi vähän parempi todistus olla, mutta sitten oikeastaan ne haaveammattit on just nämä kolme L, eli lentäjä, lakimies, lääkäri. Ja monesta eri syystä sitten päädyttiin tähän lääkäriksi ja onneksi sitten kovan ponnistuksen jälkeen pääsi sinne. Ei välttämättä niin hienolla ylioppilastodistuksella, mutta paljon lukemisella. Ja mä luulen, että sillä, sitten kun haluaa jotain, niin sitä aika paljon saa. Justin tästä puhuttiin, kun mun katsojat tietää, että mulla on yleensä aiheena, että miten päätyä johonkin ja miten tavoitella omia unelmia. Niin tässä on kans yksi esimerkki siitä, että sä kerroit mulle, että sä kävit opinto-ohjaajan luona ja kun hän kysyi sulta, että miksi sä haluaisit tulla isona. Ja sä sanoit, että lääkäriksi, niin hänen vastaus oli Heikille, että hei, ei näillä papereilla, että mieti uudestaan. Ja silti tässä ollaan, että älkää koskaan niin kuin antako kenenkään sanoa, että ei susta voi tulla sitä. Mutta sitten sun tarvii taas kyllä kertoa, että miten sä pääsit. Että sä teit tosi kovasti töitä sitten. Tosi paljon, joo. Joo. Mä sain hyvät vinkit yhdeltä. Itse asiassa mun serkku valmistui silloin. Pikkuserkku, valmistui lääkäriksi. Ei kannata kerran lukea oikein kunnolla. Pääsi kokeeseen. Kerran lukea oikein kunnolla. Mitä se tarkoittaa lue kaikki läpi kerran? Pari kuukautta teet 24H-töitä, luet puolet päivästä ja lepäät ja syöt hyvin ja rentoudut. Niin se voi auttaa. Okei, mä olin valmistautunut siihen, että joutuu useammankin kerran. Joo. Mutta mentiin riman yli. Ja vähän samanlainen haave on ollut aina joka kerta, kun halunnut eteenpäin. Sehän ei tavallaan, kun sä menet lääkäriksi, niin et sä suoraan valmistu kirurgiksi, vaan sä opiskelet 6 vuotta ja sitten sen jälkeen, jos haluaa kirurgiksi, niin sitten silloin joutuu yleiskirurgiksi opiskelemaan ensin 4 vuotta ja sitten pääsi, jos yritti oikein kovasti. Meillä on yksi paikka Suomessa, missä voi kouluttaa plastiikkakirurgiksi silloin itsensä, niin siellä sitten semmoinen 4 vuotta lisää. Että eli ensin 6 vuotta lääkäriksi, joo, sitten 4 vuotta kirurgiksi, joo, siihen päälle. Se on jo 10 vuotta. Sitten kyllä. Sen jälkeen vielä 4 vuotta plastiikkakirurgiksi. Mutta koko ajan tehtiin töitä tietenkin. Joo, samaan aikaan. On. Ja sitten sen jälkeen vielä aika moni, joka halunnut tehdä niin kuin esteettistä plastiikkakirurgia, on käynyt joko ulkomailla vähän sen, tai meillä oli Suomessa silloin hyvin organisoitu koulutus niin kuin esteettisen plastiikkakirurgian. Kerrotko vielä, mikä on esteettistä plastiikkakirurgia? No, esteettinen plastiikkakirurgia on, sanotaan, siihen tietysti kuuluu hirveän paljon tänä päivänä, mutta ei puhuta sairaudenhoidosta, ei puhuta vammojen hoidosta, puhutaan niin kuin ulkonäköön kauneuteen liittyvästä kirurgiasta.
Ja se on taas ihan oma maailmansa. Ja se kävi vaan, oli ajatus, että mä lisäkoulutan itteeni sille puolelle, mutta siihen jäi vähän koukkuun. Ja nyt mä oikeastaan tein 90% nimenomaan esteettistä plastiikkakirurgia tai kauneuskirurgia tai miksi sitä nyt kutsutaankaan. Ei ole varmaan hassumpi ammatti, mutta oot tehnyt paljon töitä sen eteen, että oot Joo, täällä. Kyllä. Ja ihan kivaa, tästä tulee niin paljon uutta. Se on aina tykännyt siitä, että hetkinen, että jos tehdään koko ajan rutiinista samaa, niin sitten vähän rupeaa kyllästyttämään. Mutta koko ajan pitää niin kuin katsoa, että mitä on tulossa. Ei tietenkään kaikkeen pidä mennä mukaan. Niin, aika paljon tulee siis uusia. Vaikka oot jo niin sanotusti valmis, niin silti on koko ajan tarvii niin kuin pysyä ajan. Ei tässä valmistu koskaan. Niin, ei valmistu koskaan. Niinhän se vaan menee. Ja sitten tietysti lääkäristä vähän ajattelin, että se on hieno homma ja saa tehdä sisätöitä ja olla lämpimässä ja eikä tarvitse tehdä mitään käsillään. Mutta tietysti kirurgias viehätti oikeasti, että sä näit omien tuloksia pystyy tekemään käsillä töitä. Ja minulla on taustaa sen verran, että mä oon varmaan kyläseppä kolmannessa sukupolvessa, että mun isä ja vaari ja muistaakseni senkin vielä, tai on neljännessä sukupolvessa. Niin käsityöammattilaisia tässä ollaan. Mutta sitten taas, kun, eikö sitten pelota, kun kuitenkin sä teet niin kun käsilläs töitä, niin kun kyseessä on ihminen, että sitten ne virheiden tekemiset pelottaako? Se täytyy hyväksyä aina, että jos jotain tehdään, varsinkin kirurgia, niin kyllä ongelmiakin voi tulla. Mm. Sitten pitää vaan löytyä niihin ratkaisu. Joo. Pitää olla niin kun valmis siihen, että ei kaikki mene ihan niin kuin pitää. Niin, tarvii. Eli siis riskejä. Tai no riskejä, mutta kyllä, se on riskejä, no joo. Mutta joo, mennäänkö aiheeseen? Eli hirveästi on tietoa netissä ja varmasti muuallakin näistä rintojen suurennusleikkauksista, pienennysleikkauksista, implanteista, mutta tosiaan niin kuin tänä päivänä internet on sitä täynnä, niin se on vähän vaikea lähteä niin kuin hakemaan sitä oikeaa tietoa, niin mikä sun mielestä tällä hetkellä on niinku semmoinen yleisin, mikä naisia askarruttaa niinku silikoonien tai rintaleikkauksesta? Mitkä on ne yleisimmät? Hyvä kysymys. Se on niin monenlaisia asioita. No se on niin laaja. No pitäisikö meidän nyt vaan lähteä nyt sitten katsomaan näitä kysymyksiä, mitä on tullut, ja vastaamaan suoraan sitten niihin. Täällä saattaa olla vaikeitakin kysymyksiä. Voi sanoa, että tänä päivänä sieltä tulee litania kysymyksiä. Niin. 20 vuotta sitten asiat oli hirveän suoraviivaisia, mutta tänä päivänä tietoa on niin paljon, mikä on toisaalta ihan hyvä, mutta toisaalta sitten sitä joudun käymään läpi. Toisaalta se antaa ihan haasteita meillekin, että me oikeasti niin kuin käydään näitä asioita läpi. Osa henkilöstä on ihan se tietää tasan tarkkaan, mitä tehdään, ja vähän katsotaan, että onko se mahdollista, ja that's all. Osa on sitä mieltä, että nyt täytyy miettiä kaikki nollasta lähtien. Täältä. No yleisin varmasti, tai siis mä haluan tietää, että miksi yleensä naiset haluaa implantit? Joo, nyt mennään sitten melkein ikäryhmittäin. Siellä on nuoria, jotka haluaa, että heidän kohtuullisen hyvää, usein aika hyvääkin rinnan muotoa, vaan kohennetaan, halutaan suuremmaksi. Osalla tietysti voi onne, että rintoja ei juuri ollenkaan ole. Itse asiassa aika paljon on henkilöitä, joilla rintojen rakenne on hyvin pieni. Ja silloin se implantti on todella järkevä ratkaisu tänä päivänä, että saa sen oman ruumiin kuvan, minä kuvan, niin kuin sellaiset kuin lähemmäksi sitä, mitä itse haluaa. Kyllä. Sitten toinen iso ryhmä on tietysti synnyttäneet naiset. Tässä. Että imetys, kyllä, synnytys, raskaus, ne on aika rankkoja juttuja, miehet ei sitä tiedä. En minäkään, vaikka sen kanssa on paljon tekemisissä näin kirurgina. Ja pyritään sitten palauttaa sitä rintojen rakennetta taas, ja implantit on siinä monesti hyvä vaihtoehto. Sitten on henkilöitä, joilla on niin kuin ihan hyvin poikkeava, en puhu sitä, että rintoja ei juuri olekaan, vaan hyvin poikkeava rintojen rakenne ulkonäöllisesti, ei liity mitenkään synnytykseen, imetykseen. Ja siinä usein käytetään myöskin implantteja hyväksi niin rintojen muodon korjaamiseksi. Myöskin rintojen pienennyksessä joskus käytetään implantteja. Pienennyksessäkin? Minkälaisessa tapauksessa käytetään sitten implantteja pienennyksessä? Okei, aika harvoin, mutta sanotaan näin, että jos on hyvin roikkuva löysä kudos, poistetaan paljon sitä löysää kudosta, ja sitten jos me halutaan vielä vähän ryhtiä siihen, niin voidaan ottaa implantti alle tukeen, sitten me saadaan vähän parempi rakenne. Mä itse asiassa olen juuri se tapaus, että mulla on ollut ihan nuoresta tytöstä asti isot rinnat,
Sitten on 3 lasta, kaikkia imettänyt. Sitten siihen päälle rupesin kisaamaan fitneksessä. Niin 1-2 huomasin, että mulla ei ollut mitään muuta kuin vaan iho. Ja se, niin kun, se vaan oli niin kun, tavallaan vatsaa pitkin, se nänni oli suurin piirtein täällä ihan alhaalla. Tästä muodostui niin kun, rintalihaksen muoto. Mä rupesin huomaamaan, että se rupesi niin pieneneen, niin mä ostin ensimmäiset topatut liivit ja mä pidin niitä aina. Mä en halunnut niin kun, katsoa sitä, koska mä huomasin, että siellä tapahtui muutos, niin mä yritin niin kun, olla ajattelematta koko asiaa. Mä en tiedä, miksi mä sen tein, mutta se oli vaan semmoinen, että mä en halunnut niin kun, nähdä. Kunnes sitten yksi päivä mun äiti näki mut, kun mä tulin suihkusta ja se näki sen ja se rupesi itkemään. Se oli, että mitä sulla on tapahtunut? Sitten mä että mitä? Ja sitten mä katsoin itsekin, niin se oli vaan sellainen niin kun, pelkkä iho, ja minkä sisällä ei ollut mitään. Koska lähempänä kisoja on niin rasvaton. Aivan. Ja siinä ei enää ollut mitään. Ja sitten mä menin, otin yhteyttä lääkäriin ja menin tekemään ja mulle tehtiin samanaikaisesti kohotus ja implantti. Eli otettiin sitä ihoa paljon pois, koska jos se olisi täytetty se koko, niin se olisi ollut todella todella iso. Jo pitänyt olla se implantti. Ja tästä pääsenkin ensimmäiseen kysymykseen, mitä mä haluan tietää, että niin kuinka suositteletko sä sitä, että tehdään kohotus ja implantti samanaikaisesti, kun jostain kuuluu, että sitä ei saisi tehdä samaan aikaan tai ei kannattaisi tehdä? Sekin on hyvin yksilöllistä, että joitakin tilanteita, joissa voi sanoa ihan, että ihan ilman muuta, ihan ehdottomasti rakenne on semmoinen, että me ei saada minkäännäköistä järkevää näistä rinnoista pelkillä implanteilla, että ilman muuta pitää tehdä myöskin rakentaa tämä rinta siihen päälle. Niin sitten on semmoisia, että kuljetaan siinä välimaastosta, että jos me voidaan tietyn mallinen ja tietyn kokoinen implantti valita, me voidaan päästäkin ehkä ilman muuta. Ja sitten voidaan, jos tarvii jotain, niin se on huomattavasti pienempi ehkä se toimenpite, mitä nyt suunniteltiin. Tehdään se sitten tarvittaessa myöhemmin. Mulla oli just se, että mulla ei olisi voinut tehdä yhtään mitään ilman sitä. Ja tästä tulee niin kuin monesti joskus törmännyt kysymykseen mieheltä, että miksi laitat implantteja, jos sä oot tonlainen, kun sä oot, niin sun pitäisi hyväksyä se, minkälainen sä olet. Niin omassa kohdalta voi sanoa, että kun mulla oli aina rinnat, sitten yhtäkkiä se muuttuu täysin. Ja se tavallaan se katoo se sun oma, miksi sitä nyt voisi sanoa. Minä kuvaan ihan erilainen. No. Niin mä sanoin sitä aika radikaalisti, että se on vähän sama, että kuvittele, että jos sinulla lähtisi sinun miehen osasta yhtäkkiä puolet pois ja se olisi tästä päivästä eteenpäin löysä. Niin jos mies pystyisi tekemään samanlaista siihen, niin mä veikkaan, tämä on tosi radikaali vertaus, mutta periaatteessa se on meille vähän sama juttu. Kyllä, se on hirmu tärkeä asia, omaa minäkuvaa. Että ne leikkaukset ei välttämättä varmastikaan aina ole sitä, että halutaan vaan saada isommat tissit. Ei. No sitten täällä mennään seuraavaan kysymykseen, mitä on kysytty. Miten rintojen suurennusleikkaukset ovat vuosien varrella kehittyneet? Idea pysyy aika samanlaisena, että palautetaan sitä tietysti on sitä rinnanmuotoa tai vähän suurennetaan tai vähän kaunistetaan rinnanmuotoa. Mm-hmm. Idea on ollut ensimmäiset rintaleikkaukset tehty 50-luvulla. Joo. Mahdollisesti Marilyn Monroellekin, mutta se on kysymysmerkki. Häntä on plastikkakirurgisia toimenpiteitä, hänellä on tehnyt sama plastikkakirurgi, joka on tehnyt ensimmäisiä rintaimplanttileikkauksia. Okay. Mutta se on suuri salaisuus vielä, että sitä emme voi paljastaa tässä. mutta rintaimplanteissa on tapahtunut hirveän paljon muutoksia, että siis onhan ihan eri luokkaa niin kuin turvallisuudeltaan, luonnollisuudeltaan, tekniikat on vähän muuttunut, mutta ei kauhean paljon. Pieniä asioita kaiken kaikkiaan. Se, mikä tämän hetken trendi ehkä on siihen, että nyt mietitään sitä, me ollaan aikaisemmin mietitty vaan, miltä se rinta niin kuin näyttää kuvissa. Mm. Nyt mietitään sitä enemmän viimeiset 5-10 vuotta, että miltä se rinta oikeasti tuntuu. Ja miten se rinta niin kuin käyttäytyy liikkuessa, erilaisissa asennoissa, makuu, pystyasento. Että se on niin kuin mahdollisimman semmoinen niin kuin luonnollinen. Osa haluaa vähän poikkeaa, mutta mahdollisimman lähellä niin kuin normaalia rinnanrakennetta. Ei meillä ole vieläkään semmoisia täydellisiä implantteja tai ratkaisuja siihen, mutta koko ajan haetaan siihen. Siellä on paljon tutkimusta tällä hetkellä menossa, että saataisiin niin kuin lähemmäksi sitä tilannetta.
Okei, tehdäänkö rintojen suurennusleikkauksia ilman implantteja? Tehdään, siis omalla kudoksella voidaan jonkin verran niin kuin nostaa esimerkiksi rasvalla. Joo. Ja sitten tietysti nämä on ihan ääripääratkaisuja, ne liittyy tietenkin tämmöisiin harvinaisiin tilanteisiin jonkun sairaalan liittyen, että otetaan oma kudosta pala ja siirretään sen verenkierron kanssa sinne rinnan sisälle ja rakennetaan siitä niin kuin implantti, mutta se on ihan, niitä tehdään tosi harvoin. Okei, mutta onko se sitten parempi kuitenkin, turvallisempi tehdä se on, implantilla? Implantilla on siis, sillä pystyy niin kuin muotoilla järkevästi ja kyllähän tämän päivän implantti on hyvin, mutta totta kai haluttaisiin tiettyjä asioita, aina haluaa vähän parempaa. Okei. No, sitten suosittu kysymys, niin mitä tapahtuu konsultaatiossa ja millä perusteella valitaan implantit? Kyllähän se on semmoinen, se on niinku semmoinen yksi yhteen keskustelu, että mikä on niinku oma ajatus, puhutaan nyt sitten asiakkaasta tai potilaasta asiakkaasta, me puhutaan tänä päivänä kuitenkin, niin mikä on se oma ajatus, mikä on sitten mahdollista, mikä on se kirurgin ajatus ja semmoinen vähän synteesi siitä lopputuloksesta. Joskus se on ihan selkeä, tai näkee, että päästään 5 minuutissa ratkaisu. Joskus se vaatii 2 tai 3 kertaa yhteisiä neuvotteluja ja tapaamisia, että mikä on se hyvä juttu. Mutta kuitenkin, kun se on niin tärkeä asia, että ajatuksena on se, että ei tämä nyt tehtäisi kuin kerran elämässä. Yeah. Okei, voi joskus joutua tekemään toisen tai kolmannenkin kerran. Varsinkin, jos tulee lapsia väliin, niin se vähän muuttaa tilannetta. Mutta se on tärkeä juttu, että se on varmasti niin kuin hyvin mietitty. No totta kai meillä on tietokoneita ja ohjelmia, joilla voidaan simuloida sitä, mutta niissä on vähän ongelmaa, että ne ei osu, harvoin osu ihan kohdalle ja sitten jää se simulaatiokuva mieleen, niin kun se todellinen kuva on vähän erilainen, niin sitten on jopa eräissä maissa kielletty, että niin ei voisi toimia. Niin, että sitä ei saa enää tehdä. Joo, mutta kyllä sitä, se on ihan hyvä apuväline tietysti tilanteessa. Joo. No sitten tämä hyvin yleinen kysymys kanssa. Voivatko implantit poksahtaa, mennä rikki? Esimerkiksi lentokoneessa paineen tai mahalteen makuasennossa ole, niin kuin, siis mikä tämä nyt, kun sä makaat mahalteen ja se painuu, niin voiko sille tapahtua jotain? Tai jos siihen lyö tai jotain vastaavaa, niin voiko se mennä rikki? Ehkä mikroaaltouunissa, mutta ketään toivottavasti ei pistetä mikroaaltouuniin. Ehkä ei sielläkään. Implantin rikkoutuminen tänä päivänä, se on erittäin harvinaista. Mutta kyllä se vuosien myötä siihen voi kohdistua rasitusta siihen implanttiin, että kuori antaa periksi. Mm. Se on mahdollista. Sitten vammoissa joku rintakehä, paha rintakehä, vamma, että auto menee rintakehän yli. No kyllä ensin rikkoutuu rintakehä ennen kuin se implantti. Että kyllä se on paljon kestävämpi. Itse asiassa rintakehä, implantti suojaa jopa meitä. On kuvattu vammoja, jossa implantti on suojannut rintakehää. Esimerkiksi yksi kappale luodinlaukauksia, tietenkin Amerikassa on pysähtänyt rintaimplanttiin. Tietenkin. En tiedä, kuinka kova implantti on ollut. Siellä on. Kaikki on mahdollista. Mutta eikö ne nykyään ole sitten semmoisia, että se kudos sinne sisällä on niin kuin kiinteitä, että vaikka se halkeaisi, niin ei sieltä sisältä enää tule mitään nestettä. No katsotaan nyt tosta. Eipä ruveta halkaisemaan niitä kuitenkaan, mutta otetaan tuosta nyt pari vähän eri mallisia, tai kyllähän trendihän on taas jälleen kerran tämä, mutta... Mikä se trendi nyt on? No siis trendi oli välillä, että 99% oli tämmöisiä vähän niin kuin anatomisia implantteja, eli niissä oli tämmöinen muoto, joo, eli kun ne nosti sitä rintaa näin, että nämä lentää nämä implantit tästä jo näin, eli nosti rintaan. Okei, edelleenkin me käytetään, että siellä on tietenkin vähän, tämä on aika pieni implantti, näin pieni ja harvemmin käytetään vähän reilu 2 desi. Ja pyrittiin niin kuin nostamaan sitä rintaa. Niin, eli se niin kuin tavallaan laskeutuu tänne alaspäin. Joo, ja edelleenkin tietysti se on äärimmäisen hyvä tämmöinen niin sanottu anatominen tai tippamallinen implantti. Onko tämä nyt se pisara tai tippamalli? Pisara, kyllä. Edelleen. Ja se välillä syrjäytti täysin pyöreän implantin monissa maissa. Siinä on vaan sitten osa ei halunnut laittaa, koska se on vähän vaativampi laittaa. No nyt taas tänä päivänä on menty paljon tämmöisiin pyöreisiin implantteihin. Ja aina vaan pehmeämpiin. Seuraava on pehmeämpi. Ja sitten ihan varmaan viimeisin innovaatio on just tämmöinen, joka on tämmöinen keeli, joka... Tämähän on tosi tämmöinen. Okei. Okay. Oh, se siis
tämä on semmoinen, joka niin kuin menee vähän niin kuin lötköksi ja sitten se rinnan malli niin kuin muotoutuu. Siis tämä niin kuin puristuu täältä. Joo, ja sitten se palautuu taas takaisin. Joo. Se on niin kuin pikkuhiljaa se rakenne. Ja pinta on tuommoinen lähes sileä tänä päivänä. Mutta eihän kukaan tunne sitä pintaa. Ei, sen pinnan karheuden idea on siinä, että se kiinnittyy siihen kiinni. Et nyt on menty tosi hentorakenteisiin. Et toi on nyt niinku semmoinen ihan, että juuri edellä huomaa, että se on niinku tämmöinen karhe. Okay. No sitten tästä pisaramallista. Minä olen henkilökohtaisesti taas kuullut ja lukenut jostain, että se voisi niinku kääntyä se. Kyllä, jos se laitetaan vähän liian väliään tilaan, se on mahdollista. Oikeastaan se on se ainoa syy, että siellä on liikaa tilaa sillä. Ja se oli se syy, miksi minä sanoin saman tien tälle mallille, ei kiitos. Kop, kop, kop. 90-luvun, no 95 vuonna tuli Suomeen pisaramalliset implantit. Joo. Ja mitä näitä nyt on laittanut varmaan tosi paljon, että ainakin itse laittaneista yhden on nähnyt, että on kääntynyt. Ja sekin on, se on kyllä tosi harvinaista, että kun jos ne oikein laitetaan, mutta sitähän... Silloin, jos laitetaan samalla tavalla kuin pyöreä implantti, niin että sinne tehdään vähän reilummin tilaa, niin se riski on siellä olemassa kyllä. Okay. Mutta onko sitten niin kuin tällä pisaramallilla niin joku tietty koko raja, että sen isompaa ei voi laittaa, että voiko noista laittaa isompaa vai voiko ihan molemmista laittaa yhtä isoja? Voi laittaa molemmista yhtä isoja. Että okay. Pisarassa on se, että siinä on hirveän paljon enemmän vaihteluita muodossa ja mallissa. Voi vähän niin kuin korjata niin kuin tämmöistä laskeutunutta rintaa paljon enemmän ilman tekemättä mastopeksistä tai rinnan kohotusleikkausta. Okay. Et siinä on se etu. Mutta jos mä haluaisin implantin, jos olisi vapaa kädet tehdä se implantti, niin se olisi vähän kevyempi. No semmoinen on itse asiassa tehty Israelissa tällä hetkellä, ei ole vielä täällä markkinoilla. Ei ole niin painava. Se on todella kevyt. Sitten mä haluaisin, että se pikkuhiljaa niin kuin tavallaan se häviäisi se implantin rakenne pois ja sitten tulisi ihan omaa kudosta, oli lähinnä todennäköisesti rasvakudosta. Eli tulisiko sen ympärille vai? Ei, se koko rakenne pikkuhiljaa häviäisi muuta. Sieltä pois. Ja siihen tulisi tilalle omaa kudosta, että se muutautuisi. Meillä on tällä hetkellä aineita, kun me ruiskutetaan niihin tiettyjen toisten aineiden kanssa, niin muuttuu rasvakudokseksi. Onko se jännä? Tätä mietitään kyllä ihan tuolla tutkimuspuolella tällä hetkellä, mutta se, että me saadaan semmoisia implantteja, niin se menee varmaan 10 vuotta. No niin, eli olisiko siinä implantissa sitten tietenkin jotakin ainetta, kyllä, joka edistää sen kudoksen kasvamista? Siinä on kasvutekijöitä, jotka aikaan saa sen, että se implantin rakenne hajoaa ja sitten se kasvattaa siihen pikkuhiljaa. Lähinnä se on rasvakudos, mikä tulee olemaan se ratkaisu, ehkä. No sitten kysymys, että ovatko implantit elinikäisiä vai tarviiko ne vaihtaa kautta korjauttaa 5-10 vuoden välein, vai onko ne ikuisia? Kaikki implanttifirmat tänä päivänä antaa niin sanotun ikuisen takuun niille, mutta ei ne ikuisia. Kyllä se niin kuin riski on enemmän, tai kyllä me sanotaan, että kyllä niin periaatteessa pitäisi kestää oman eliniän, mutta kyllä aina voi tulla jotain ongelmaa, ei välttämättä se implantti hajoaa tai jotain muuta siellä. Se on tosi, itse asiassa, niin kuin sanoit, tosi harvina, että se implantti rikkoutuu, mutta jotain problematiikkaa voi vuosien varrella tulla. Että aina pitää sanoa, että otat pienen riskin tässä, että me joudutaan ehkä joku uusi toimenpide tekemään 10-20 vuoden päästä. Okei, no miten... mulla on nyt itsellä ollut 3 vuotta vai 4 vuotta, niin mitä pitäisi niin kuin tehdä, että pitääkö käydä tietyn väliajoin tutkituttamassa ja miten, että mistä tiedetään, milloin siinä on joku ongelma? No periaatteessa me katsotaan muutaman vuoden välein lähinnä ultraäänellä, että kaikki on ok. Ultraääni näkee tosi implantin tosi hyvin. Mm. Jos on tottunut katsoa sitä rintarauhaskudoksesta, mä en ymmärrä mitään, mutta implantista kylläkin. kyllä siinä vähän tietenkin tiettyjä asioita siellä seurataan ja voi huomata, että jotain ongelmaa voi olla tulossa ilman, että sulla on mitään oireita. Se on aika harvinaista kyllä onneksi. Et tietenkin, jos on jotain murhetta, kipua tai tulee rinnan alueelle ylipäänsä, jotain poikkeavaa normaalitilanteesta, niin kyllä se aina viimeistään silloin kannattaa ainakin tutkituttaa ja katsoa. Joo. Tietenkin meillä on aina... Tai sitten jos muoto muuttuu, ulkonäöllisiä tulee kovettua tai tulee jotakin, mitä tahansa, niin kyllä se kannattaa arvioida. Toinenkin tietenkin rintaan liittyy vielä kasvainasiat. Niin. Et siinä on kaksi syytä, mitä kannattaa vähän miettiä ja seurata. Kyllä, aivan. Ja sitten tähän samaan kysymykseen liittyen, että
jos ottaa implantit ja sen jälkeen saa lapsia ja imettää, miten vaikuttaa imettämiseen ja tarviiko silloin tehdä jotain muutoksia sen jälkeen? Se on hirveän yksilöllistä. Joillakin on niin sanotusti niin hyvä geneettinen tuuri, että vaikka rinta kasvaisi hyvinkin paljon imetyksen raskauden myötä niin, ja on implantit, niin se rakenne palautuu lähes ennalleen. Sitten aika monella kuitenkin se vähän kärsii. Kärsii on väärä sana. No mutta siis vähän se muuttuu. Joo, muuttuu se rinnan rakenne raskauden imetyksen muuta. Ja joillakin siinä tapahtuu aika isoja muutoksia, jolloin sitten mietitään, että mitäs me nyt tehdään. Todennäköisesti joo. Joku uusi toimenpide. Joo. Nyt itse asiassa se kysymys meni, että ei kai niillä hautaan asti mennä niin, että näyttävät hyvältä. Voihan ne varmasti näyttää, että se menee just sen. Kyllä, itse asiassa tuossa kun käy semmoisiakin henkilöitä, joilla on laitettu jo kymmeniä vuosia sitten rintaimplantit, vaan haluaa alkaa tarkistuttaa, että onko näissä nyt kaikki hyvin, että kun ei näin koskaan käynyt missään. Kyllä täytyy sanoa, että osan kohdalla on käynyt niin hyvin, että ei ollut mitään ongelmaa koskaan ja todennäköisesti niiden kanssa mennään hautaamasti. Näteillä rinnoilla hautaamasti. Sitten kuinka monessa leikkauksessa on komplikaatioita kautta tulehduksia leikkauksen jälkeen? Esim. Onko joku tietty prosentti? Ne on hirveän vaihtelevia ne prosentit, mutta se mitä me seurataan, tämmöinen iso amerikkalaisten tutkimus, jota koko ajan menee eteenpäin, jossa on kymmeniä tuhansia seurannassa, tämmöinen FDA-selvitykset 2 tunnetuimmasta rintaimplanttimerkitystä, niin kyllähän siinä karkeasti ottaen on jotain ongelmaa. Jostain syystä tuntuu, että jenkeillä on enemmän kuin meillä. No, se on hyvä näin. Jotain ongelmaa. Ihan puhutaan 10-20 vuoden periodista, sitä niin yli 20%. Se, että olisi tämmöisiä niin kuin alkuvaiheen niin kuin leikkaukseen liittyviä ongelmia, niin ne on kyllä onneksi 1-2% luokkaa. Mutta ne on niin lääketieteellisiä verenvuotoa, tulehduksia ja tällaisia. Ne on harvinaisia, ne on mahdollisesti, kannattaa pitää mielessä. Ehkä sitten aina tämmöinen, että saadaanko me hyvää muotoa, saadaanko semmoista haluttua tulosta, tuleeko jotain semmoista, mitä mä en oikein halunnutkaan niin kuin asiakkaana, tai sitten mun kudos ei olekaan semmoinen, että se kestäisi tämän implantin rakenteen, että se vähän niin kuin muoto näkyy tai tulee jotain ongelmaa sen implantin kanssa, niin ne on niin kuin semmoisia, mitä tänä päivänä enemmän mietitään, koska nämä lääketieteelliset ongelmat on niin kuin aika vähäisiä. Niin siis mä voin kuvitella, että se on varmasti vaikea sanoa asiakkaille, että okei, susta tulee just tuon näköinen. Aivan. Koska esimerkiksi omassa kokemuksessa oli se, että mä sanoin, että mä haluan samankokoiset kuin mitä minulla oli itsellä. Mulla oli ne liivit ja mä laitoin paidan päälle ja näytin, että tältä se yleensä näyttää. Ja sen mukaan haettiin sitä kokoa. Ja mun koko päädyttiin 450 grammaa, mitä mä olisin halunnut vähemmän, mutta hän sanoi, että siellä on niin paljon, että lääkärin mielestä se oli tarvittava, että se piti ottaa se 100 grammaa siihen lisää. No, minä sitten kuuntelin lääkäriä, koska olette asiantuntijoita. No sitten leikkauksen jälkeen, kun siinäkinhän tapahtuu muutos. Tapahtuu valtavasti. Kyllä, että sä oot ensin siinä leikkauksen jälkeen ja ne näyttää tältä. Ja sä oot sillä, että okei, no onpas siistiä. Ja, no, mutta sitten siinä tapahtuu tietenkin se, että se turvotus lähtee, ne vähän laskeutuu. Ja sitten 1-2 mä olinkin sanoin, että ei mä haluan niistä just sellaiset, kun ne oli 2 päivää. Kuinka usein tätä tapahtuu? No toihan on siis, sanotaan, joo. Kun yleensä otetaan aina kuva just siinä pari viikon kohdalla, käydään tsekkaamassa ja sitten verrataan siihen puolen vuoden kuvaan, niin siinä tapahtuu tosi paljon muutoksia sillä aikavälillä. Tietenkin se rinnanmuoto itse asiassa on vähän hassun näköinen monesti siinä alkuvaiheessa, että harva haluaa sitä muotoa samanlaiseksi. Mutta usein, kun tietenkin se on vielä turvoksen, niin se koko on enemmän. Ja se on sellainen kiinteä. Joo, no on pinkeämpi, että se on erilainen. Mutta kyllähän se monesti puolen vuoden kohdalla se vastaus, tai mä kysynkin, että yhtä sä et saa vastata, mutta jos sä vastaat, että sopivat tai sais olla vähän, mieluummin vähän suuremmat, niin se on se oikea vastaus. Jos tuntuu, että ne on liian suuri, niin ne on oikeasti liian suuri. No se on äärimmäisen harvinaista, että tilanne on näin. Mut tosi moni niin kun vastaa kyllä siinä, kun siihen tottuu. Joo.
Mutta se on just näin, että se ei, kun se muuttuu siinä sen ensimmäisen puolen vuoden aikana, niin se saattaa olla, että jos on vähän aikaa ollut tämmöinen ja sä oot tottunut siihen, niin yhtäkkiä se taas muuttuu. Ja sitten mä katsoin, mä vertasin justiin niitä mun leikkauksen jälkeen ja nyt, ja sitten mä katsoin, että kato, nyt nämä on ihan roikkotissit. Mutta se on se, että se taas oli se vaihe, että siihen piti niin kuin tottua. Se on totta. Että tällaistakin varmasti sitten ilmenee. Mitä tarkoittaa kapseloituminen? Kapseloituminen tarkoittaa niin kuin sitä, että implantin ympärille tulee aina kelmu. Mm-hmm. Elimistö vähän niin kuin reagoi siihen. Joo. Siinä haetaan koko ajan. Sen takia se karheus myöskin on muuttunut, että haetaan semmoisia, että se kelmu olisi mahdollisimman ohut. Joo. Mahdollisimman vähän sitä reaktioa. Ja tota, mutta joskus se kelmu syystä tai toista lähtee paksuneen. Eli tulee niin kuin arpea sinne ympärille ja se tekee niin kuin tämmöisen, puhutaan kapseloitumisesta. Eli se, tekeekö se yleensä se arve sen koko implantin ympärille vai vaan tiettyihin kohtiin? Yleensä koko implantin ympärille. Okay. Joskus voi tehdä joko pohjaan tai päälle enemmän, mutta pääsääntöisesti. Ja silloin se puristaa sitä implanttia, se muoto muuttuu enemmän pyöreäksi, se rupeaa tuntuu kovemmalta. Tosi harvinaista, että tulee oikeasti kipeäksi vielä. Mm. Mutta ei tämän päivän implanteilla, mutta kyllä ne noin implanteilla, jotka on laitettu, on erityyppisiä, rikkoutunut paljon joskus 30 vuotta sitten, niin ne saattoi muuttua ihan semmoisen tennispallon kokoisiksi ja koviksi, pyöreiksi. Okay. Mutta tota, onneksi on tänä päivänä aika harvinainen ilmiö, vaikka siitä paljon puhutaan. Okay. Joo. No sitten, mikä on turvallisin tapa laittaa implantti? Onko sellaista? Hyvä kokenut tiimi. Se on varmaan se turvallisin tapa, että, ne, että porukka osaa sen, mitä tehdään. Joo. Niin kirurgi kuin muu henkilöstö, että tota, kaikki sujuu. Se on se kaikkein turvallisin tapa. Laitettiin sitten lihaksen alle päälle tai mihin tahansa kudokseen, mutta tota, ei siinä muuten sillä tavalla ole eroja. Paljon puhutaan siitä, pitäisikö se laittaa kokonaan lihaksen alle, ettei tulisi tiettyjä ongelmia, vai pitäisikö se laittaa kokonaan lihaksen päälle tai lihaskalvona alle. Okei, se on enempi sen rakenteen Joo. puolesta. Pitäisikö se laittaa jotain kautta? Niin, just sitä meinasin, että niitähän on mitä navan kautta, kainalon kautta, nännin, eli siis onko niin, että se nänni leikataan siksi aikaa kokonaan pois, ei, vai tehdään se pieni viilto, Joo. tai sitten tuonne alas viilto, ja sittenhän on nännistä alas, viilto, käytetäänkö Joo. sitä? Joskus, jos totta, tulee mastopeksiä, niin laitetaan siitä samasta haavasta suoraan. Tarkoittaa sitä rinnankohotusta. Niin, jos tulee pystyarpiin ja tiedetään, että se tulee, niin voidaan joskus mennä siitä Joo. suoraan läpi. Ja sitten on, sanotaanko sitä nimellä tikkari? Joo, tikkari. Eli se on, on sitten taas sellainen vissiin vähän isompi kohotusleikkaus, että kun otetaan täältä ympäriltäkin Joo. pois. Me kuvitellaan. Turvallisin tapa olisi lähettää täältä alta. Mm-hmm. Kainaloon liittyy joskus pieniä ongelmia, se ei ole ihan niin puhdas alue. Mm-hmm. Sama juttu, jos mennään niin kuin tästä nännipihan kautta. Me väkisinkin mennään vähän rintaraustiehöiden läpi, jotka ei ole ihan puhtaita. Siellä on aina vähän bakteereita. Mm-hmm. Plus sitten se vaurioittaa vähän herkemmin tuntohermoja ja muuta kudosta. Tämän hetken trendi on, että suurin osa käyttää sitä, että mennään tuota rinnalta. Mutta joskus on tiettyjä tilanteita, jos siihen tehdään toimenpiteen, niin itse ainakin menee vähän muuta kautta. Eli mikä on se sitten se syy siihen navan kautta menemiseen? Onko se sitten se, että ei näkyisi niitä arpia, jotta voisi sanoa, että ei, nämä on ihan mun omat. Joo, navan kautta se on vähän poistumassa. Navan kautta pystyttiin laittamaan semmoista niin kuin tiettyä järjestelmää hyväksi. Implantti tänne rinnalle, mutta keittosolaimplantti. Laitettiin tyhjä niin. pussi, täytettiin keittosolaimplantti. Aivan. Kun sitten ei tule, no keittosolaimplanttiin muutenkin liittyy paljon ongelmia, sillä ei saatu oikein hyvää muotoa. Tai sitten jos tehdään vatsan kohotusleikkaus, meillä on iso haava täältä, niin me voidaan tehdä se tila sieltä alakautta ja laittaa implantti sieltä alta. Mutta silläkään ei saada ihan niin hyvää muotoa, että mieluummin sitä laitetaan täältä päällikautta, saadaan parempi muoto siihen. Ja eikö kuitenkin nyt ne arvetkin ole, että teilläkin on niin hyvä taito siinä nykyään, että se jää hyvin pieni se arpi siihen. Implantin koko aika paljon ratkaisut, kuinka ison aukon joutuu tekemään ja oma kudos, miten se parantaa. Aivan. Joo.
Kyllä. No sitten tämä kysymys rintalihaksen alle vai päälle. Voidaan käydä vaikka, että miksi laittaa lihaksen alle, miksi ei ja mitä hyötyjä ja haittoja? No siis jos on mahdollista laittaa lihaksen päälle, että on hyvin omaa kudosta, rasvakudosta, joko tunnustellaan tai katsotaan ultraäänä, että siinä on riittävästi kudosta päällä semmoinen 1,5 senttiä, 2 senttiä ultraäänällä mitattuna, niin sitten ilman muuta lihaksen päälle, koska se antaa, se on pikkusen luonnollisempi siinä, pikkusen pehmeämpi, pikkusen paremmin antaa muodon. Erot ei ole välttämättä kauhean suuri. Okei, jos sulla on pelkkä nahka tässä, niin ilman muuta lihas siihen suojaksi. Mutta sitten meillä on tätä päivää, niin kuin säkin varmaan olet ollut, että siellä on lihas, on semmoinen 2 senttiä, eli tuplat liian paksu, eikä ole mitään rasvaa tässä, niin sitten mä annan kädet pystyyn. Ei ole mitään hyvää vaihtoehtoa. Sitten tietysti tehdään kompromisseja, usein se, jos se lihas on tosiaan... Tässä on varmaan tämmöinen urheilija. Joo, lihas on liian paksu, niin sitten meidän täytyy vaan yrittää laittaa siihen lihaksen päälle. Ei yrittää, vaan hyväksyä, että se laitetaan. Ja se voi sitten vähän näkyä siinä. Mutta siinä voidaan ottaa tuon lihaskalvoon vähän suojaksi, niin pikkusen auttaa siinä. Toki jos on kimmonen rakenne, niin sillä on aika ohutkin kudos niin kun sietää implantti tuossa päällä. No mulle ilmeisesti tehtiin just se, että otettiin vähän sitä lihaskalvoa siihen päälle, jotta se implantin raja ei olisi niin semmoinen terävä niin sanotusti. Eikö se vähän kyllä se auttaa siihenkin. Ja eikö tuo, jos lihaksen alle laittaa, niin sehän on vähän kivuliaampi. Tai itse asiassa jälkeenpäin. Se on, niin kuin toipuminen on kivuliaampi. Mm. Ja sitten taas, joka reenaa paljon ylävartaloa, niin se saattaa tuottaa vähän probleemia helpommin. Mites urheilijoille muuten sitten implantit? Mulla on yksi kaveri, joka pisti kysymyksen, että hän pelaa lentopalloa. Ja hänelle oli taas joku sanonut, että missään nimessä et voi sitten enää pelata lentopalloa, jos otat rintaimplantit. Ei pidä paikkaansa. Siellä on ihan huipputason urheilijoita, joilla on implantit ollut vuosia ja ei mitään ongelmia. Koska nykypäivänä on kuitenkin aika tukevia sporttiliiviä, jotka pitää sitä, niin ei ole mitään syytä, miksi ei voisi pelata enää. Toki tietenkin, jos on joku huippu-uimari ja haluaa kookkaat implantit, sitten mä nostan vähän kädet pystyyn. Joo, voit uida, mutta hidastaa pikkuisen. Hidastaa vähän vauhtia. Virtavoimaisuus vähän kärsii. Joo. No sitten, vaikeuttaako implantti mahdollisen rintasyövän havaitsemista? Tuostakin on hirveän monta tutkimusta. Jossain vaiheessa oli, että itse asiassa helpottaa rintamuutosten löytämistä. Ja sitten oli välillä, että vaikeuttaa. Miksi se helpottaa? No helpotti semmoisissa paikoissa, jotka oikeasti tutkittiin suht kohta säännöllisesti, keillä oli rintaimplantti. Ne löytyi paljon helpommin, kun osattiin vähän niin kuin etsiä ja implantti päällä oleva rinta vähän tuntuu helpommin. Ja osattiin katsoa oikealla välineillä. Sitten nyt viime aikoina tuli taas päinvastaisia tutkimuksia, mutta niissä on hirveän huonosti seurattu. Seurattu. Ja tällä hetkellä tilanne ainakin Suomessa on se, että ajatus, niin kuin röntgenlääkärit, jotka tutkii rintoja, niin ei sillä implantilla ole siinä mitään vaikutusta, oli sitten lihaksen alla tai päällä. Kunhan vaan sanoo, että on implantti, se tehdään vähän eri tavalla se tutkimus. Ja sitten Suomessa tehdään lähes aina ultraäänitutkimus mukana, radiologi. Niin voi olla, että me tutkitaan täällä vähän paremmin, tai meidän röntgenlääkärit on sitten parempia. Hyvä. Ja sitten voidaanko mammografia tehdä, kun on implantti? Voidaan. Tässä oli semmoinen pelko. Ja on edelleenkin, varsinkin jos amerikkalaisia juttuja luetaan tuolta netistä, niin että mammografiassa implantti menee rikki. Ei nämä nykyimplantit mene, mutta siinä ennen vanhan, kun implantit oikeasti aika paljon rikkoutui, ja niihin tuli semmoinen kapseli ympärille, kova kapseli, niin se kapseli rikkoutui. Joo. Eli siinä on sitten se ollut. Joo. No niin. Sitten tämä paikallispuudutuksessa tehtävä rintaleikkaus. Miten rintaleikkaus voidaan tehdä paikallispuudutuksessa ja miten se eroaa nukutuksessa tehtävään leikkaukseen, edut ja hyödyt? Teknisesti se on ihan samalla tavalla tehdään kuin nukutuksessakin. Ei siinä sinällään ole eroa. Olen aikoinaan sanonut, kun katselin, miten tehdään paikallispuudutuksessa 90-luvulla rintaleikkauksia, niin mä sitten en koskaan tule tekemään paikallispuudutuksia. Okei, mutta sitten itse asiassa vähän asiakkaiden toivomuksesta ja sitten
seurasin, mitä Keski-Euroopassa tehdään tässä 2000-luvulla, niin kun se puudutustekniikka on muuttunut ihan täysin, niin toihan on todella fiksu tapa, mitä se tänä päivänä tehdään. Saadaan oikeasti jo puutua ja se on inhimillinen tapa tehdä. Hyödyt siinä on tietenkin se, että sä toivut nopeammin. Periaatteessa pääset melkein heti toimenpiteen jälkeen kotiin ja joku lähtee siitä ravintolamasta, älkää nyt hyvä tavata, menkää, kun ei tunnu vielä oikein mitään. No, sä voi tehdä mitä vaan sitä nyt kotiin ja leipää ja oikeasti leikattu, että ei halua. Se on vähän tietenkin se kääntöpuoli siinä, että ei osaa niin varoa siinä, kun sä et oikeasti kipeä. No tämähän on johtanut siihen, että esimerkiksi me tehdään nukutustoimenpiteissä rintaleikkaus, me puudutetaan lähes samalla tavalla, ettei ole kipeästi, kun sä heräät sitten. Ja kyllähän tämän päivän nukutukseenkin, niin aika harva tietenkin on sitten nukutuksesta johtuen huonovointinen. Okei, joillekin tulee inhottava pahoinvointi, että se on ehkä se ainoa huono puoli nukutukseen liittyen. Ja taas sanotaan, että mikä on nukutuksen hyvä puoli näin kirurgin näkökulmasta, kannattaa, voit puhua ihan mitä vaan. Paikallispuolitus täytyy vähän miettiä, mitä puhuu. Ja kun tänä päivänä käytetään lääkkeitä vähempi, Se on se juttu, että kirurgit haluaa tehdä kaiken nukutuksessa. Niin ja sitten eikö se potilaskin voisi silloin puhua ja vähän niin kuin häiritä sitä? No ei, kyllä se kysyy, mitä se nyt tehdään. Jaa, joko sä laitoit impat? Joo. Joo, kyllä. Tämä on tätä päivää. Mutta on se vähän sillä lailla, että kun ne, jotka on tehnyt, siis oikeastaan aina nukutuksessa rintaimplantti, käy meillä katsomassa. Me ollaan sitä Suomessa aktiivisesti aloitettu ja varmaan eniten tehdään puudutuksessakin näitä implantteja, niin vähän hämmästelin sitä, että hetkinen, nyt se puhuu, onko se ere? Niin, että sattuuko se? Joo, älä kerro mitään ihan tyhmiä vitsejä. Eli jos te nukutatte, niin te silti teette sen puudutuksen? Joo, koska se helpottaa toipumista ja se helpottaa nukutusta myöskin. Sun ei tarvitse käyttää niin paljon nukutusaineita, jotka tekee sitä huonoa olla. Että siinä on kaksi syytä. Alright. No sitten tässä oli kysymys, että nyt jos fitneksestä puhutaan ja sitten se rintatoimenpide, niin mitä on niin kuin huomioitava kilpailijan? Et kuinka pitkä on hyvä ottaa oikeasti se tauko siitä reenaamisesta? Kyllä se äkkiä tulee semmoinen minimi 3 kuukautta tulee, että sä pääset niin kuin kunnon reenaamiseen. Ja tarkoittaako sitä, että 3 kuukauden aikana ei saisi tehdä mitään? Ei painoa käteen, ei salille jalallakaan? Ei sillä, että tulee kunnon reeniä tänne ylävartaloon. Kyllä me mennään, siis vähän mennään yksilökohtaisesti kuitenkin, että mitä voi tehdä kuukauden päästä, mitä voi tehdä 2 kuukauden päästä. Ja poistetaanko kaikki rajoitukset 3 kuukauden kuluttua. Että kyllä se sillä vähän menee, että sanotaan, että se aika on pidentynyt. Että jossain vaiheessa oli varmaan puolet siitä. Ai nyt on pidentynyt? Joo, että aikaisemmin oli semmoinen, että reilu kuukausi, niin sitten on vaan kaikki mahdollista. Ja varmaan paikkoja, jos sanotaan, että 2 viikkoa ja sitten vaan voi tehdä mitä vaan, mutta siihen en ihan uskalla sitä sanoa. Miksi näin? Siinä on 2 syytä, että on huomattu, että kyllä ongelmia voi tulla. Meillä on toiset ihmiset, kun sanotaan, että nyt vapaat jalat, kädet, niin ne oikeasti menee ja tekee ihan mitä vaan. Ja sitten ihmettiin, että miksi tuleekin vähän kipeäksi, miksi tulee nestettä turvotuksi, miksi tulee ongelmia. Ja toinen syy on se, että nämä nykyimplantit, niin kuin noin osa, niin ne on tosi hienorakenteisia pinnalta, ne kiinnittyy paljon hitaammin kuin meidän semmoiset vanhat karheet implantit, joita vieläkin on paljon käytössä. Nehän jämähtää siihen parissa viikossa ja on siinä niin kuin tatti eikä liiku mihinkään. Mutta noi saattaa elää ja olla ja kerätä nestettä vielä monta viikkoa sen toimenpiteen jälkeen. Niin. Siinä vähän mennään maltin kanssa. Ja sitten varmasti niin kun se on hyvä huomioida niin kun kilpailijan, että kun ensimmäisenä ajattelee, että no jos mä reenaan jalkoja kuitenkin, niin siinähän tapahtuu se, että kun sä treenaat, niin se veri lähtee liikkeelle ja tulee sitä painetta sinne ylös kuitenkin. Niin eihän sitä ei voi ajatella niin, että no mä en tee yläkropalla mitään vaan täällä. Niin, se on heti kun vatsalihaksetkin tulee mukaan, nehän lähtee täältä rintojen alapuolelta, niin kyllä se on semmoista. Ja sitten eri urheilulajissa, kyllä se on mennyt vähän semmoiseksi, että sulla on joku henkilökohtainen valmentaja tässä, että mitä sä voit tehdä ja mennä eri vaiheissa, mutta fitnesspuolella ollaan, ja urheilijat ylipäänsä aika järkeviä, kun ne sanoo jotain, että näin kannattaa tehdä, ja ne monesti varaa hyvin aikaa siihen, että mä teen ton jutun tolla. Ne on aika suunnitelmallisia kuitenkin. No, vähän kun se treenaus muutenkin on semmoista suunnitelmallista, niin niitä joo. Ja sitten kun vähän osaa perustella, miksi kannattaa tehdä näin, niin ei siinä mielessä harvoin on ongelmaa se, että
että tota, ei niin kuin viesti meni sanotusti perille. Mutta semmoinen, eli periaatteessa sellainen 3 kuukautta on hyvä aika ainakin varata. Että jos on 3 kuukauden sisällä kisat, niin ei kannata. Ei missään tapauksessa. Jos on kisat tulossa, niin, niin. 1,5 vuotta aikaa. Joo. Siihen. Eli ihan kisoihin absurd. Niin 1,5 vuotta aikaa. Joo. No sitten kannattaako mennä plastikkakirurgille, yleiskirurgille vai yleislääkärille, kun haluaa? No joo, Suomessa tämä ei ole iso ongelma sillä lailla. Meillä on vaan taitaa olla kaikki, jotka tekee rintaimplanttileikkauksia, on plastikkakirurgeja ja on siihen kyllä hyvin perehtynyt. Mutta sitten tota, esimerkiksi Ruotsin, paljon teen ruotsalaisten kanssa yhteistyötä ja käyn siellä paljon katsomassa, mitä siellä tehdään, kun siellä tehdään enemmän kuin meillä juttuja. Tosin me tehdään tiettyjä asioita taas vähän enemmän, mutta kuitenkin puoli ja toisin, niin heillä on niin kuin sitä, että siellä on paljon myöskin ei-plastikkakirurgia, jotka tekee rintaimplanttitoimenpiteitä ja monia muutakin plastikkakirurgia, että et tota, siellä mietitään sitä, että onko se taito sitten ihan yhtä hyvää. Kyllä, no kyllä kaikkea, kun sä teet paljon, niin sä opit sen, mutta kyllä se vähän se on, että jos sulla tulee ongelmia, niin sen pitäisi niinku hallita, niin plastikkakirurgit monet on koulutettu myöskin siihen, että jos sulla on ongelmia ja sä tiedät, mitä sä teet, ja varsinkin jos on jotain erikoisempia tilanteita. Mm. Että tota, kyllä mä ainakin suosittelen, että A, plastikkakirurgille, B, semmoiselle, joka on kuitenkin tehnyt aika paljon rintatoimenpiteitä ja rintaimplanttitoimenpiteitä. Okei. Okay. No sitten. No tässä tämä oli mieheltä tämä kysymys, että onko edelleenkin tänä päivänä vielä niin, että erityisesti nuoret naiset hakeutuvat leikkaukseen? Osaatko arvioida leikkauksen hakeutuvien keski-ikää? 35 on se keski-ikä. Joo. No sä ajatellut, että se on nuori. Mm-hmm. Tota, meillä on hirveän paljon, siis on nuoriakin paljon, mutta siis kaikkein eniten on, iso ryhmä on synnyttäneitä naisia. Okei, voi olla, että osan kohdalla se on jo toinen leikkaus, mutta siis tosi paljon tehdään. No sanotaan, että keski-ikä, no 35 vähän alle sen, 30-35 sillä välillä, mutta 3-40 välillä tehdään tosi paljon tällä hetkellä. Synnytyksen jälkeen se muuttuu niin paljon. Joo, ja siis tänä päivänä, kun se on mennyt siihen, että et tota, ei me olla ihan menty Suomessa siihen, missä ollaan Hollywoodissa tällä hetkellä, että ei haluta edes tulla raskaaksi. Eli ei haluta näitä synnytyksen ja raskauksen aiheuttamia vartalon muodonmuutoksia, mutta nyt halutaan sitä, että me halutaan palauttaa sitä vartalon rakennetta. Ja ei ole myöskään menty siihen, mikä voisi olla ihan hyvä trendi, mikä on tuolla latinalaisen Amerikan maissa, Brasiliassa varsinkin, että siellä niin kuin mies, ja oliko se niin, että miehen suku kustantaa sitten äidille kaikki nämä toimenpiteet siinä vaiheessa, kun ei enää lapsia tule. Mutta ei enää hyväksytä sitä, että mä oon nyt käynyt synnytykset läpi, että ei tämä vartalo on tätä, mitä on. Että. Niin siis kun tässäkin on se ristiriita, että osa äideistä on, ajattelee näin, että minä rakastan lastani ja se, mitä se tekee minun vartalolle, niin minä hyväksyn, koska se on tullut minun lapsen myötä ja kaikkien äitien pitäisi se hyväksyä, että jos sinun tissit nyt roikkuu imetyksen jälkeen, niin se on vaan niin kuin oltava näin. Mut kyllä mä oon eri mieltä. Ei sun tarvin jäädä siihen, kun se saattaa muuttaa tosi radikaalisti, niin kuin esimerkiksi minulla, koska silloin mulla on 3 lasta, joka kerta ne suureni, mikä tarkoittaa myös sitä, että iho venyy, eikö? No, kyllä. Ja sitten kun se taas pienenee, niin sieltä lähtee kaikki pois, sitten taas venyy. Kaikki pois, taas venyy, kaikki pois. Joo, vaikka kuinka ilmapallo puhaltaa muutaman kerran täyteen, niin ei se niin, niin minkä näköinen se ilmapallo sitten on, niin olisiko mun sitten pitänyt olla vaan niin, että no, mulla on 3 lasta ja kyllähän mun elämä jatkuu lasten jälkeenkin. Eli pitäisi olla edelleen kanssakäymisissä oman miehen kanssa ja silloin, jos siinä on tyhjät ilmapallot, niin kyllä se vaikuttaa siihen naisella monesti siihen fiilikseen, että tämä on hyvin vastaa sitä, mutta tiedän, että 90-luvulla sai taistella niin kuin plastikkakirurgina sitä, me olin jäänyt valmis erikoistumassa sitä, että okei, että hyväksytään se, että kun tehdään rintasyöpäleikkaus, että me voidaan tehdä myöskin se rintasi. Niin kuin poistetaan. Se ei ollut mitenkään itsestäänselvyys. Päinvastoin, että ihan turha juttu. Kuka sitä oli vastaan? Kaikki.
Kaikki? Siis hetkinen, minkä takia? Sairaus. Ihan turhaa, että nyt on kerran syöpä hoidettu, niin sehän on se tärkeä juttu. Okei, tietenkin kirurgista suurin osa oli miehiä, mutta jopa naiskirurgit piti turhan. Nyt tänä päivänä se on niin kuin itsestään oikeus. Okei, nyt me keskustellaan äidistä, joka on selvinnyt monesta raskaudesta, imetyksestä ja kasvattanut lapsia ja haluaakin palauttaa vähän sitä muotoista takaisinpäin, niin onko se oikein vai ei? Niin, siis se on vähän sama juttu, että jos sä lihot raskauden aikana, niin monestihan sä sitten haluat päästä takaisin kuntoon. Kyllä. Niin miksei voi sitten tehdä näin? Mulla oli vähän samassa tilanteessa. Niin. Silloin sitä, se oli kans silloin ihan tuttu juttu, että ei tommosen pidä tehdä. Okei, tänä päivänä itse asiassa niin kuin Suomessakin on hirmu hyvin otettu vastaan jo se, että raskauden jälkeisiä muutoksia voidaan myöskin plastikkakirurgista syystä korjata. Joo, siis mullehan lääkäri sanoi, että nämä sinun rinnat on niin rumat, että jos sulla on vakuutus, niin sä varmaan saat ne sinne. Aivan. Että se niin kuin voidaan tehdä niin kuin kosmeettisena, mikä tämä on, häiriönä. Kyllä, kyllä. Joo, siis ulkona. Joo, siis se on. Ja siis sehän on tätä päivää, että eihän se ole niin kuin, ei se ole esteettinen tämmöinen kauneuskirurginen leikkaus. Itse asiassa rintaleikkaus aika harvoin on puhtaasti esteettinen leikkaus. Me monesti niin kuin palautetaan rinnan muotoa, muutetaan, rakennetaan sitä minäkuvaa ja ehkä jollain, jolla on täydelliset rinnat ja sitä vähän suurentaa, niin se voi olla se puhtaasti esteettinen leikkaus. Niin, se on se, joo. Eli aivan, että yleensä, tai siis varmasti suurimmaksi osaksi on aina joku semmoinen syy, että miksi. Kyllä, joo, että kyllä sitä, kun niin kuin aina siellä on niin kuin selkeä, itse asiassa aika monesti on selkeä syy, että miksi on järkevää tehdä jotakin. Joo. No kuinka usein tulee sitten sitä, että käy sen kerran tekemässä, mutta sitten tulee vähän näin päästä takaisin, että hei, mä haluaisin isommat. Tai haluaisin jotain muuta operaatiota. Joo. Tuleeko sellainen jää koukkuun niin sanotusti? Joo, sanotaan näin, että suurimmalla osalla se vastaus, niin kuin tuossa varmaan vähän poikettiinkin, niin on, että kyllä nyt voisi olla jo vähän isommat. On siinä. Mutta sitten että itse asiassa oikeasti haluan isommat ja tehdään vielä toimenpide sen jälkeen, niin se on aika pieni prosentti kuitenkin. Et se on siellä, mutta on siellä, sanotaan, että jossain 50% luokkaa kyllä, että jossain vaiheessa suurennetaan ja sen takia, että mä haluan isommat rinnat. No kuinka usein tullaan sitten taas pienentämään sitä implanttia ja minkä takia? Se on äärimmäisen harvinaista. Et silloin, jos sen takia, että kokee niin kuin vuoden parinkin päästä, että mulla on liian suuret rinnat tai implantteista johtuen selkeästi, että se ei niin kuin sovi mun minäkuvaa, niin silloin se ei muuta auta, kun sitten vaihdetaan pienempiä. Mutta se on tosi, tosi harvinaista. Sitten meillä on joskus joitain tilanteita, että on menty niin kuin vähän ääripäähän niin kuin rintojen koossa ja se on aiheuttanut ongelmia ihan ulkonäöstä. Se ei kerta kaikkiaan toimi enää, että on laitettu jo liian suuret implantit, että lähdetään pienentämään ja tekemään se parempi muoto niihin rintoihin pienemmillä implanteilla. Alright. Tästä nainen kirjoitti tosi pitkän kysymyksen. Mä yritän hakea sen pääpointin. Haluaisin kuulla asiantuntijan rehellisen mielipiteen siitä, miten lähelle täydellistä lopputulosta nykyään päästään. Täydellisellä tässä kohtaa tarkoitan populaarikulttuurissa ja siis asiakkaan mielessä vallitsevaa mielikuvaa täydellisestä symmetrisestä rintaparista. Kuvitteellinen asiakas tässä tapauksessa olisi siis keskikokoisten rintojensa ulkonäköön ja erityisesti niiden muotoon tyytymätön henkilö. Asiakas olisi myös siinä mielessä vaativa, että haluaisi lopputuloksen näyttävän alasti luonnolliselta. Pelkkä ryhdikkyys piukassa paidassa ei siis vielä riitä perusteeksi operaation tilaamiselle. Kannattaako tällaisen ihmisen ryhtyä leikkiin? Ja minkä tyyppisestä leikkauksesta olisi kyse? No siis tässä on, saat vastata, sanon kanssa sitä omaa mielipiteeni. Niin, välttämättä en saanut ihan oravan hännästä niin, kiinni, mutta siis, kun tämä on vähän sellainen, se tarkoittaa, että sillä on tissit, että ei tarvitse niinkään isompaa, näin mä sen ymmärtäisin, että joku niissä siinä muodossa ei miellytä. Ilmeisesti ei ole kyse siitä, että toinen sojottaa tänne ja toinen tonne, vaan että haluaa muokata sitä muotoa. Mä ymmärtäisin sen näin, että sä haluaisi pitää ne samankokoisena, mutta muuttaa sitä muotoa. Ei, pikkusen haastavaa. No on kyllä vähän se haastavaa. Mutta sanotaan näin, että jos
niin kun, mikä on sitten täydelliset rinnat, niitäkin on niitä jopa plastikkakirurgian tekemiä tutkimuksia, mikä on täydellinen rinta, niitä on hyvin erilaisia, miltä se näyttää, mutta siis mielikuvia on vielä tuhansia, vähän jokaisella oma, mutta yleensä lähtökohta ratkaisee, että jos on niin kun lähtökohdaltaan hyvä, symmetriset, hyvämuotoiset, kohtuukokoiset rinnat ja niitä haluaa vähän suurentaa, niin siinä ei voi epäonnistua. Eli silloin se tulee. Mutta sitten aina tietenkin, jos meillä on poikkeavuuksia paljonkin siinä lähtökohdassa, niin pyritään tietenkin parantaa sitä tilannetta, mutta se, että me päästäisiin niin kuin ihan symmetriseen, kauniiseen, hyvään semmoiseen lopputulokseen, mitä itsekin olisi kuvitellut, niin se on aina vähän haasteita. Siitä täytyy olla kyllä aika realistinen asioissa. No siis mehän puhuttiinkin vähän siitä jo, että saattaa kuvassa näyttää siltä, että niistä tulisi nyt tällaiset ja sitten ne ei välttämättä tulekaan, niin se on vähän se muokkautuu. Mutta sitten tässä on, että toisin sanoen, näyttävätkö silikoonirinnat alastomalla ihmisellä tänä päivänä luonnollisemmalta kuin aikaisemmin. Ja henkilön lähtötilanteesta riippumatta, mutta siitäkin just puhuttiin, että aikaisemmin yrititte katsoa, että se näyttäisi hyvältä kuvissa, kun nyt yritetään panostaa siihen, että se olisi niin kuin mukana matkassa mahdollisimman luonnollinen. niin. Tai semmoinen, mitä itse haluaa. Että se ajatusmalli on muuttunut kyllä. Että. Joo. Ja sitten toiseen kysymykseen kysytään, että miksi rinnansuurennusleikkauksista keskusteleminen fitnesskisaajien keskuudessa on niin suuri tabu? Blogeissa käsitellään ties mitä aiheita, mutta hyvin harva koskaan kirjoittaa näistä toimenpiteistä mitään, vaikka ne selvästi kuuluvat tiettyyn lajeihin. No, tää on varmasti ihmisten niinku henkilökohtaisia asioita, että miten nykypäivän, onks muuttunut se, että kuinka avoimia ollaan nykyään? No se muuttunut kyllä. Siis, kyllähän se osa fitnesskisaajista niin kuin ihan avoimista kertoo käyneensä toimenpiteistä ja kertoo aika paljonkin niistä. Että sillä puolella vielä enemmän kuin missään muualla itse asiassa. Mutta totta kai se on jokaisen henkilökohtainen valinta, että haluaako kertoa asioista, jotka kuuluu itselle selkeästi. Että tietenkin kisaista, tietenkin kyllähän nähdään siellä lavalla. Joo. Okei, implantit on tehty. niin, se on vähän. Se on tätä päivää kyllä, että ei siitä pääse yli eikä ympäri. Mutta se, että ei sitä tarvitse avata sitä. Joo, ei varmasti niin kuin kaikki ole sellainen, hei, kävin ottamassa. Tietenkin se on ihan henkilöistä riippuen, mutta varmasti olisiko se sitten vuosia taaksepäin ollut enemmän semmoinen vielä salaisuus? On joo, siis ihan ehdottomasti. Sehän oli iso juttu aina, kun joku tuli lehtien paastoon, että mulla laittu rintaan. Tänä päivänä, että se pääsee edes lehtien paastoon. Niin, että se ei riitä jutun. Ei riitä jutun aiheeksi ollenkaan. Siinä ei yhtään mitään. No, ei ihan. Me ollaan nyt käsitelty aika paljon asioita, mitä tähän liittyen on. Se oli aika paljon kysymyksiä. Niin oli. No. Tässä ollaan kerätty, kun hän sanoi, että siis hirveän moni on kiinnostunut ja haluaa tietää, mutta ei tiedä, että mistä sitä lähtee oikeasti tiedustelemaan. Ja kyllä mullakin oli vähän semmoinen, että mä lähdin sitten kysymään just niiltä, joilla on ja että mitä tapahtuu ja mitä pitäisi tehdä. Ja se on ihan totta, että netistä on, siellä on paljon tietoa. Meillä on siis siellä niin kuin vaikeasti, kuitenkin ollaan vähän semmoista infopalstaa sinne rakennettu. Itse asiassa siellä käy tosi paljon ihmisiä. Ja pitäisi sinne aina asiantuntijana vähän vastatakin. Vähän vaihtelevasti kerkiä onneksi. Joo. Aina silloin täällä on kuitenkin laittaa. Ja varmaan siellä jo alkaa olla muutama sata vastaustakin niin kuin lääkärin tekemiin tehtyihin kysymyksiin. Että kyllä ne, mutta kyllä joo, kyllä siinä niin kuin se, että miten aloittaa, jos niin kuin rupeaa miettimään, tai yleensähän jokainen, melkein joka rintaimplanttileikkaukseen tulee, niin se ei ole semmoinen, että hei, tänään mä keksin sen. Se on miettinyt sitä pitkään. Osa on kysynyt kavereilta, monella on tuttuja saattaa olla, joka on käynyt jossain leikkaukseen, avaa sitä peliä paljon, sitten saa tietyn näkökulman siitä. Kyllä nettejäkin kannattaa lukea. Tietysti vähän sellainen suoratetusti. Kyllä. Joo, ettei se on poissuljettu jopa. Siellä on amerikkalaisia aika hyviäkin sivustoja. Tuo infosivustokin on kohtuu hyvä. Siellä on paljon ihan. Eli mikä teillä on nyt infosivusto? Missä meillä on semmoinen kuin Silikoonit infosivusto, niin sinne me toimitaan niin kuin asiantuntijana. Varmasti voi teille soittamalla ottaa yhteyttä ja kysyä kysymyksiä. Teillä on varmasti näitä konsultaatioita, että voi jutella ja kysyä justiin.
Meillä voi varata suoraan hoitajalle, joka on, siis ne on ollut jo, ne varmaan tietää monesta asiasta. Käytän asioista valmistautumista ja jälkiasioista varmasti enemmän kuin minä, niin kuin pitääkin. Joo. Ja voi käydä hoitajan juttu sillä. Suurin osa haluaa tulla suoraan lääkärin juttu sille ja samalla käy hoitajan kanssa läpi näitä asioita. Että joskus menee, että se menee puolesta tunnissa, mennään kaikki läpi, se on aika harvinaista. Usein siihen kannattaa varata kaikki se tuntia aikaa, että käydään suunnitelmat läpi ja käydään sitten paljon käytännön asioita läpi. Mitä te teette ennen sitä leikkausta? Mitä te niinku tutkitte, että potilas on terve ja tutkitteko te rinnan ensin? Perusasiat ja sitten tietenkin rintakuvauksessa käydään tutkimuksessa ultraäänin mammografia vähän ihasta riippuen, tilanteesta riippuen. Ehdottomasti ennen toimenpidettä varmistaa, ettei ole mitään poikkeavaa. Se onneksi tosi harvoin sen takia nyt joudutaan siirtämään tai tekemään lisää tutkimuksia, mutta sitten se on ikävä, jos ei ole tehtykään ja toimittu niin jotain jälkeenpäin, niin miksi tätä ei ollut sitten huomattu. Mutta sitten, jos on perusterve, joka todettavissa mitään sairauksia, niin sitten mitään muita tutkimuksia on turha tehdä. Joskus jotain verikokeita sitten, jos on syytä tarkistaa. Mutta kun esimerkiksi toimenpide on semmoinen, että verenvuoto on, okei, se on joku 30-40 milliä, niin ei esimerkiksi sen takia mitään hemoglobiin. Ihan turha tutkimuksen vuodet vähemmän kuin jossain, jossain otetaan joku mikä verenluovutus, niin paljon vähemmän. Et ei se ole, sille ei ole enää tänä päivänä mitään merkitystä. Mutta se, mitä katsotaan tuossa, niin katsotaan tietenkin yhdessä se rakenne aika tarkkaankin, että mikä niinku on sovellista tietenkin mittaillaan ja suunnitellaan. Kyllähän ideahan on tänä päivänä, että jos sä oot paljon tätä tehnyt, niin silloin kun toinen ottaa painan pois, että sitä vähän kuunnellut, mitä sä tietää jo siinä vaiheessa, mitä sä teet. Mutta kaikki muu on varmistelu. Se on se 5 sekuntia, milloin sun pitäisi niin kun tietää, että tämä on. Joskus on, että sä joudut miettimään sitä muutamaan kertaan. Mutta ei sitten heti sanota suoraan, että tämä on ihan selvää, että tehdään näin, kokoon toi malli tämä, että laitetaan, sijoitetaan näin. Tarvitaan näitä pieniä lisätoimenpiteitä, that's all. Yksi tärkeä kysymys vielä, että jos asut Suomessa ja olet suomalainen, olet täällä, niin miksi kannattaisi sitten, että kannattaako se tehdä se leikkaus Suomessa, suomalaisen niin kuin Suomessa, eikä lähteä sitten ulkomaille halvemman hinnan perässä? No siis sanotaan totta kai, budjetti on sellainen tärkeä asia, että aina miettii, jokainen meistä miettii, että paljon investoinko mä rahaa, saanko mä sillä rahalla saman jutun tosta. Tai sitten vähän kauempaa, vai joudunko mä maksaa sitten tuplat tai triplat enemmän jossain, että onko se nyt varmasti sitten oikeasti parempi sitten, missä maksetaan enemmän. Mutta tämä on vähän semmoinen juttu, että onneksi suurimmalta osin nämä toimenpiteet menee hyvin, ja harvoin niissä tänä päivänä ongelmia. Ongelmia on, mutta sitten kun, jos on jotakin, ja sitten ihmiset on tänä päivänä semmoista, että ne haluaa varmistuksia enemmän, niin tietenkin mä aina suosittelen, että jos sulla on hyvä paikka lähellä sun omaa asuinpaikkaa, mene sinne ihan ehdottomasti, koska sitten sun on helppo mennä pienissäkin asioissa sinne käymään. Ei tarvitse käydä missään terveyskeskuksessa tai soitella ja lähetä kännykkäkuvia, mutta kyllähän mekin joudutaan, jos kun me tosiaan käyn nyt rajojen ulkopuolelta ja käydään, no Suomikin on tosi pitkä maa, niin tänne mahtuu melkein 1000 kilometrin säteellä, että on se sitten aina vähän semmoista säätämistä, että ei voi ihan pikkuasioista pyytää, että tuu nyt sieltä Rovaniemeltä tänne käymään kuitenkin. Katsotaan, onko siinä joku sulava homma vielä vai ei. Mutta yritetään ensin puhelimessa. Hyvä. Saanko kysyä, että mikä on isoin implantti, joka olet laittanut? Onko niin, salaisuus? Ei se mikään salaisuus. Mä ihan tarkkaa lukua muista, mutta kyllähän ne menee tonne reippaasti yli litraan. Silloin ne iso. Onko sellaisia? On, mutta ne täytyy tilata erikoistilata. 800 asti me saadaan niin kuin tietyiltä implanttimerkeiltä niin kuin saadaan tehdasvalmisteinen, että se tulee hyllyltä, mutta sitten osa ei ole edes sinne asti. Mutta sitten kun mennään tuonne 1000 ylöstä. Onko Suomessa sellaisia? On. Älä. Joo. Mutta yleensä on laitettu aikaisemmin implantteja ja on ollut jo kohtuu kokkaa, että sitten vähän joudutaan vielä lisää. Eihän niitä usein laiteta, mutta No siis se on kyllä aika kannut. Se on, mutta sitten toisaalta kun näkee näitä ihmisiä, joilla on hyvin kookkaat rinnat, tehdään rintojen pienennyksiä, niin sitten voi sanoa, että ne on kyllä niin valtavia, että ei meidän isommatkaan implantit ole lähelläkään sitä koko luokkaa. Niiden kanssa ihminen kulkee. Tasan ei mennä. Niin, aina se ei mene, kyllä. Ja pienimmät on alle
desimin platteja. Alle desi. Tuollaiset hyvin pienet. Pientä minimaalista hieno säätö. Pieni varmaan pieni henkilökin. Kyllä, joo. Kyllä. Joo. Mutta sitten esimerkiksi johonkin kaukoitään, niin nehän implantithan on siellä semmoista desin viiva 300 välillä. 300 on jo tosi hurjan suurisia. Ne ihmiset on niin pieni rakenteet. Niin. Ja Brasiliaan taas ei kukaan laita 300 sijaisia. Se on kaikki isompia. Kaikki. Puolesta ryppärästä ylös. Siellä on sitten vähän muitakin implantteja. Joo, on siellä sitten pakareimplantit toinen ryhmä, että pitää olla myöskin volyymiä siellä päin. Ootko pakaraimplantteja laittanut? En ole siis ollut mukana laittamassa, mutta se on Suomessa niin harvinaista, joo, että ei, ja se on kieltämättä, että en niistä harvoin, täytyy olla omaa volyymiä aika paljon, että niistä saa hyvän, että sitten pystyy niinku sitä hyödyntämään. Ne, muuten ne on vähän hassun näköisiä. No joo. Siis tämmöiselle perinteiselle niin kuin eurooppalaiselle pohjoismaiselle, jonka takamus ei ole niin kauhean muodokas, ellei ole sitten reenannut. Niin sinne jos laitetaan implantti, niin sitten ei saa. Ei se on eri asia, kun laitat jollekin latinolle tai jolla on vähän niitä afrikkalaisia sukujuuria, jolla ei ole muotoa, ja sinne laitetaan vähän lisää volyymiä, niin sitten. That's fine, ei, se toimii hyvin siellä. Okay. Rasvan siirto on toinen, mutta ei sekään, sekin, sen täytyy niin isoja volyymiä, että me saataisiin nätti muoto, niin ei siitäkään kauhean innostunut. Mutta voisi ottaa vähän tästä mahasta ja sitten laittaa tuonne pakaraan, niin se olisi ihan kiva. Se on, joo, siis rasvan saato on, se on huomattavasti parempi vaihtoehto, mutta siinä on se ongelma, että kun sitä taas reenaa, niin sitä häipyy pois. Ei mutta mikään ole. Mutta kasvattaa pakaraliaksi. No niin, kyllä. Kyllä sitä ollaan tehty. Joo, mutta se vaatii tosi paljon töitä, että ne oikeasti saa volyymiä. No. Siis kyllä ei ihan muutama kyykky riitä. Että. Ei. Mutta tämmöinen jakso tällä kertaa. Toivottavasti saitte nyt vastauksia kysymyksiin. Minä sain ainakin ja kiitos todella paljon, että sain tulla tänne. Ei mitään. Oli hyvin mielenkiintoista. Katsotaan, jos tulee tulla. Iskeekö kirurgia kärpänen. Toistaiseksi ei vielä tarvitse. Mutta. Niin. Eli jos teillä on kiinnostusta, kysymyksiä, niin ottakaa tänne yhteyttä. Rohkeasti vaan kysymään ja paljon tissiä aiheesta. Kiitoksia vielä tosi kiitos paljon. Hei hei! No nyt ollaan täällä Kati Alanderin kanssa puhumassa tisseistä. Hei hei! Katilla on itsellä henkilökohtaisia kokemuksia tästä klinikasta, niin mä halusin sitten kysyä vähän Katin mielipidettä ja hän voi kertoa teille, koska säkin saat varmaan monia kysymyksiä sun noilta faneilta ja seuraajilta niin kuin aiheeseen liittyen. Kyllä, aihe on selkeästi semmoinen kiinnostava, että se kiinnostaa sit monessakin varsinkin mielessä. Ainakin isojen. Joo, totta kai. Mutta jos nyt ensin vaikka kerrot, että minkälainen kokemus sulla on ollut täällä KC-klinikillä, että koska sä kävit tekemässä operaation? Mä oon käynyt 2012, eli mä oon käynyt heti mun ensimmäisen ammattilaiskilpailun jälkeen. Joo. Niin se oli ihan ehkä pari viikkoa kilpailusta, niin mä sitten päätin, että oliko sitten siellä kisassa joku, että sulla oli semmoinen, että nyt mäkin haluan, vai mikä sulla? Ei mulla ollut oikeastaan, että mä olisin käynyt varmasti jo aikaisemmin, mutta mulla ei ollut käytännön mahdollisuutta, koska mun piti harjoitella niin paljon koko ajan, niin. Että mä en pystynyt millään tavalla keskeyttämään sitä harjoittelua. Ja sitten siinä mä olin sitten sen verran valmis se fysiikka, että mä pystyin ottaa siitä sitten muutaman kuukauden harjoitteluvapaata ja otin sitten tämän asian hoitaakseni. No miten sä sitten päädyit tänne? No mä sain suositteluja on tosi paljon tästä klinikasta ja sitten ihan lääkäripiireistä sitten, josta tunnen jonkun verran ihmisiä, niin he sanoivat ehdottomasti, että Heikki Kupi on Suomen paras sitten rintojen kanssa, että ja varsinkin kun urheilee ja se on, ei voi tulla liian pitkiä taukoja tai mitään muuta, joo, niin kyllä se silleen muodostui sitten hyvinkin nopeasti, että Heikki olisi se oikea kirurgi tämä paikka. Joo. Onko sulla semmoinen pyöreä vai anatominen? Mulla on pyöreä. Kyllä. Eli itse olen sitä mieltä, että kilpailijoille se pyöreä on sitten ehdottomasti parempi.
Kerro vähän vielä, että miksi sun mielestä kilpailijoille ehdottomasti se pyöreä. Mä sitten kerron, että miksi mä halusin itselle pyöreä. Tai siis mä voin sanoa, mä kuulin semmoisen, että se anatominen voisi pyörähtää ympäri. Eli se, se on semmoinen pisaranmallinen, niin sitten joillakin se on niinku kääntynyt, mutta se, sen takia mä päätin siihen pyöreeseen. Mä okei, mä en halua, että mulla niinku ne pyörii siellä ympyrää. Mut miksi no joo, kuka mä haluaisin. Joo, mä en ole tuommoisesta kuullut. Mutta tietenkin ne mulla nyt on, jos mietin ihan omaa lajia, suuremmalla osalla, mä en oikeastaan nähnyt tuu mieleen ketään ammattilaiskilpailija esimerkiksi, jolla olisi muu se, kuin pyörää, koska se nyt vaan sopii siihen fysiikkaan, minkälainen sitten yleensä kilpailijalla, puhun nyt sitten etenkin, niin kun, että on lihasmassaa enemmän, niin totta, se on vaan jotenkin kauniimman näköinen siihen sitten. Että sitten semmoinen henkilö taas, joka elää semmoista enemmän siviilielämää, niin totta kai sitten on nähnyt tosi kauniita pisaramallisia, mutta yleensä sit siinä on myös ehkä se, että ne ei välttämättä ole kauhean isoja ollut ne implantit, mitä on silloin nähnyt. Että jos haluaa sitten isommat rinnat, niin se malli ehkä ole siihen. Okei, tämä on vaan oma näkemys, mutta ei välttämättä ole sitten se paras. Mites kilpailijoille muuten, kun sä kilpailet ja sit sä oot tuomarina, niin kuinka ratkaiseva tekijä se on, että kilpailijalla on silikoon? No, sitä ei voi millään tavalla puhua pelkästään sitten silikooneista, vaan se on jollekin kilpailijalle, sillä voi olla paljonkin merkitystä siihen hänen kokonaisuuteen, siihen fysiikkaan. Esimerkiksi jos on vaikka hyvin lihaksikas kilpailija, niin se tuo siihen, jos puhun nyt vaikka itsestäni, niin se tuo siihen, mä en ole sen takia halunnut rintoja niin kuin ainakaan täysin, jos mietitään, koska mä ajattelen asiaa niin kuin kilpailemisen kannalta pääsääntöisesti. Eli mä oon halunnut, että siihen mun fysiikkaan tulee syvyyttä, ja semmoista tasapainoisuutta. Ja esimerkiksi semmoisella kilpailijalla se vaikuttaa siihen, että mikäli hänellä on nämä tekijät, jotka tuo siihen sitä enemmän symmetriaa, tasapainoa siihen kroppaan, niin silloin se vaikuttaa. Mutta ei koskaan tuomari ei ajattele sillä tavalla, että katso kilpailija vain, että onko hänellä silikooni. Ei ollenkaan semmoinen, mutta sitten myös silikoonit voi olla myös heikentävä seikka. Ja siis, että se ei ole pelkästään aina mitään positiivista, vaan että jos ne on esimerkiksi sillä tavoin liian isot, eli että näkyy eli että ne on huonot, liian isot esimerkiksi tai hirveän paljon liian kaukana toisistaan. Joo. Se taas tekee sitä fysiikasta, se heikentää sitä, tulee vähän hassun näköinen. Mutta se ei niin kun, hirveän moni kysyy sitä, että voiko kilpailla, jos ei ole silikooneja, niin kyllä voi. Onhan niitä, siis näistä missä tehdään niitä bikineitä, niin siellä saa tosi hyviä toppauksia. Siellä teipataan ja laitetaan kaiken näköisiä juttuja, jotta niitä saadaan korkeammalle, että saa sen semmoisen efektin. Mutta no pakko sanoa sen verran, että kyllähän mä itsekin kilpailin tosiaan sen mun ammattilaisuran ensimmäisiä kilpailuja ilman silikoonia, ja sieltä mä oon saanut mun uran parhaan sijoituksen tähän mennessä. Vaikka ei ollut niin kuin, että silloin mä voin itse omakohtaisesti niin, todeta, että voi menestyä. Kakkonen. Ei, anteeksi, mä olin silloin Arnold. Arnoldeissa kakkonen, eli se on kuitenkin paras sijoitus, mikä mulla on, on niin kuin kokonaisuudessaan, niin ei se nyt kuitenkaan ole millään tavalla sitten este. Joo, että se ei ole se semmoinen. Ei. Että jos sinulla ei ole implantteja, niin et voi kisata, se ei pidä paikkaansa, että niin kuin unohtakaa se. Miten sulla silloin, kun sä kävit täällä, niin kauan sulla kesti toipuminen? No mä noudatin tosi hyvin niitä annettuja ohjeita. Eli mä käytännössä olin ehkä semmoisen 3 kuukautta niin oikeastaan treenaamatta ollenkaan. Sä pidit sen koko 3? Joo, mä pidin, koska mä en halunnut ottaa sitten minkäänlaista riskiä. No, se on kyllä fiksu. Niin, koska se olisi ollut pienempi, tai siis suurempi paha se, että mä olisin sitten alkanut tekemään, saanut komplikaatiota mahdollisesti. Koko kausi olisi saattanut mennä pilalle, koska mä tiesin, että mulla se tekee lepo ihan hyvää toisinaan. Mutta sulla meni kaikki täällä hyvin. Minkälainen se oli se sun toimenpide? Nukutettiinko sua vai olitko se? Ei, ihan paikallispuudutuksessa. Ihan paikallispuudutuksessa? Kyllä. Kerropa siitä, koska mä olin taas ihan nukuksissa.
Okei. Okay. No siis se oli tosi miellyttävää. Sitähän suositellaan varsinkin urheilijoille. Joo. Toipuminen on nopeeta. Eli siinähän ei ollut oikeastaan, se oli yksinkertaisuudessaan semmoinen, että asettauduin sitten vain siihen toimenpidepöydälle. Ja sitten siihen laitettiin tietenkin nämä suojapeitteet. Että en nyt nähnyt, vaikka olisin halunnut katsoa, mitä tapahtuu. Siis ihan mielenkiinnosta, niin, mutta sitten vaan niitä ensin pistettiin paikallispuudukkeita. Ei se tuntunut juuri miltään. Miltään, ja sitten se vaan puutu, se alue. Siis en tietenkään tuntenut. Joo, sitä puutua, mutta siellä, joo. Sitten alettiin tekemään sitä toimenpidettä. Mä tunsin, siis mä en tietenkään tuntenut, ainut hetki milloin mä tunsin vähän jotakin, kun ehkä se implantti laitettiin paikalle. Että se oli pikkusen sellainen paino hivenen. Mutta ei mitään. Kipeellä. Ei missään vaiheessa ei tuntunut minkäänlaista kipua. Joo. Ei. Onpa jännä. Ja sitten kun se oli se toimenpide ohi niin se oli sillain hirveän mukava, kun mun ei tarvinnut. Mä ei työnnetty mihinkään siinä sängyssä, vaan mä sain nousta siitä sitten ja sitten kävelin tuohon toisella puolella olevaan hotelliin. Se ei sillä tavalla tuntunut edes, että mä olisin ollut missään niin tämmöisessä leikkauksessa. Joo. Monet pitää sitä hirveän isona asiana tätä rinta-asiaa ja toimenpidettä, ja totta kai se kannattaa miettiä hyvin. Mutta silloin, kun on esimerkiksi niin hyvässä paikassa kuin tämä, missä tällä hetkellä ollaan, niin kaikki menee ja saa niin todellakin ammattitaitoista palvelua ja kerrotaan, että mitä voi tehdä ja mitä ei turvallisesti. Ja se ei ole ollenkaan, niin kuin toivottiin, mitä mä kerroin, niin se on aika sinänsä sisään ja ulos helppo juttu. Ja sitten, että kipuja esimerkiksi sen jälkeen. Totta kai siinä on semmoista ehkä paineen tunnetta, mutta kivut on sinänsä hyvin pieniä. Pieniä, totta kai ihmiset on yksilöitä, että miten kukakin kokee sit kivun, mutta ei ollut mitenkään kivuliasta. Ja lähinnä se, että sitten toipumisen kanssa, että vielä liian aikaisin urheilijat varsinkaan treenaamaan. No niin, tässä oli nyt siis sitten Kati Alanderin kokemus KC-klinikiltä, ja hän suosittelee. Kyllä voin suositella. Lämpimästi tätä paikkaa. Ja sitten se on vielä pakko sanoa tästä, eli täällähän on Heikki Kupiomistaja, leikkaava kirurgi, niin hän on todellakin sillä tavalla hyvin erittäin miellyttävä ja siis todella ammattitaitoinen. No. Tämä lääkäri, mikä tuo sitten myös semmoista niin kuin se rauhoittaa monia. Joo, no se on hyvinkin varmaan paljon. Tosi tärkeää, että sitten on semmoinen rauhallinen fiilis eikä pelkää sitä. On niin semmoinen miellyttävä ja tuntuu koko ajan siltä, että no ei tässä mitään hätää, ja kun hän osaa tosiaankin hoitaa nämä hommat. Näin. Tällainen jakso tällä kertaa. Kiitos todella paljon teille seurasta. Hei hei! Muistakaa tykätä Facebookista, tilata YouTubea, kommentoikaa, laittakaa viestejä. Mitä tahansa. Hyvä. Kiitos. Moi moi.